Tervehdys, se olisi Jusu jälleen kerran täällä taas. Monet siellä kommenteissa on kovasti kehunut mun säälittäviä amispensseleitä, ja niille kaikille, jotka haluaa ne pois, niin valitettavasti mun pitää ilmoittaa teille, että tää on nyt uusi tuotantokausi. Ja uudella näyttelijällä on hanavesiviikset. Asialla ei voi mitään, että siis siitä tän ja edellisen tuotantokauden erottaa, että mä itse on eri ihminen nytte. Tänään mulla on teille osa 2, miten trollata poliiseja laillisesti. Kansi käydä katsomassa osa 1, koska se oli ihan vitun bängeri oikeesti. Okei, kuvitellaan tämmönen tilanne. Te tykkäätte ajaa kännissä, mutta poliisi ei tykkää siitä, että te ajatte kännissä, vaan se tulee puhalluttamaan ja ottaa kortin pois liikenneturvallisuuden vaarantamisesta. No, aina kun te ajatte kännissä, teillä pitää olla akuutti viinapullo mukana. Sitten jos poliisit pysäyttää teidät, niin hyppäätte äkkiä ulos autosta, kun se on parkkeerattu, juotte sen viinapullon siitä ykkösellä alas, ja sitten menette sanon poliisisedille, että joo, no mä päätin juo nää viinat tässä, että mun matka päättyy tähän, että en oo ajamassa enää, ja en ajanut kännissä. Siis oikeesti, täydellisessä maailmassa toi oikeesti varmaan toimis, että eihän ne nyt voi sanoa, että ajoitko sä kännissä, jos sä vedit järkyttävät viinat niin kuin siinä vaiheessa, kun sä oot pysähtynyt. Mutta valitettavasti me ei eletä niin kuin täydellisessä todellisuudessa, että kyllä ne keksis jonkun keinon rankaista sua, mut en mä tiedä, testatkaa, tai sitten älkää testatko, mut toi saattais oikeesti toimia. No eikä poika sitten mietti, että mitä muita keinoja on trollata poliiseja, että mä saisin jatko-osan ladattua. Kun mä törmäsin uutisen, että kannabista voi kasvattaa ulkona. Ja jos sä törmäät epäilyttävään kasviin, niin sun pitää heti soittaa hätäkeskukseen ja kutsua kytät paikalle tutkimaan sun havaintosi. Siis mä luulin, että hätäkeskus on vaan semmosia tosi akuutteja ongelmia varten, tiettekste. Mutta onhan se nyt ihan helvetillinen kiire poliisilla saada ne kannabiskasvit pois sieltä, koska miettikää nyt, jos joku vaikka polttaisi sitä. Ja sitten ne söis kokonaisen pussin sipsejä, ja niiden vatsaan sattuisi seuraavana aamuna. No, hampun siemenethän maksaa jonkun 2 euroa kilo, niin käyt vaan ostamassa niitä ihan saatanasti. Sitten kun sä kävelet tuolla pihalla, meet siellä, niin istuttelet niitä tietäks sinne sun tänne, heittelette vaan tielle, niin linnut käy safkaan ne ja paskantaa ne eri paikkaan, ja vähän pistätte sinne naapurin kukkapenkkiin niitä ja silleen, ja se kasvi kun se sitten kasvaa sieltä, niin sehän näyttää ihan samalta kuin kannabis. Sitten innokkaat eläkeläiset rupee bongailemaan näitä hamppukasveja. Sitten ne soittaa poliisit tutkimaan niitä. Joka ikistä. Ja sit mun mielestä tossa vielä sanottiin, että pitää viedä vielä niinku labraan tutkittavaksi, että onko siinä THC:tä vai ei, kun sitä ei niinku erota päälle päin, niin tossahan saa ihan satanasti poliisin resursseja tuhlattua. Niinku miettiä hätäkeskus plus sit se labra. Saattaa olla monta sataa euroa per kasvi. Ja tässä tuli muuten mieleen, että tehän voisitte käyttää niitä hampunsiemeniä myös siihen, että te käytätte tuota edellisestä videosta opittua vehnäjauhon minikrippitekniikkaa, sit pistätte tietäks niitä hamppukasveita ihan parvekkeelle ihan pitusti. Niin kyllä sieltä sitten joku naapurin oman elämän sankarina sitten spottaa ja pistää nettivinkkiä menemään. No joo, tää oli vähän lyhyempi video, koska mulla ei ole videoideoita, mutta mä haluun niin kuin postata videoita. Mä oon upannut varmaan 2 viikkoon. Ja joo, kiitos kaikille, jotka katsoi sen mun edellisen videon. Se sai oikeesti ihan helvetisti näyttökertoja ja positiivisia kommentteja. En olisi kelannut, että se saa niin montaa näyttökertaa, kun siis mä en edes tehnyt sille videolle pikkukuvaa, kun mä kelasin vaan, että ei ketään kiinnosta vittu. Me käytiin jopa niin kuin trendaavis numerolla 17. Että kiitos kaikille. Tilatkaa, jos tilasitte, ja tykätkää, jos tykkäsitte. Mo.